Myötätuulen purjehtiminen on yksinkertaista. Tuuli puhaltaa purjeeseen ja vene liikkuu eteenpäin. Mutta miten purjeveneellä pääsee vastatuuleen? Lähdemme kokeilemaan asiaa täällä Akateemisen purjehdusseuran H-veneellä Hampuusilla yhdessä Commodore Erkki Sepän kanssa. Vene ei pääse suoraan vastatuuleen, mutta se voi luovia muuttamalla tuulen suuntaa purjeen avulla. Purje muuttaa tuulen suuntaa, jolloin se kohdistaa siihen jonkin voiman. Voiman ja vastavoiman lain mukaan yhtä suuri, mutta vastakkaissuuntainen voima kohdistuu myös purjeeseen. Veneen alla on kuitenkin köli, joka estää sivuttaissuuntaisen liikkeen ja ohjaakin yllättäen venettä eteenpäin. Toinen selitys on Bernoullin periaate. Kuten lentokoneen siipi, purje luo paineeron purjeen eri puolille. Pussiin kerääntyy hitaasti liikkuvaa ilmaa, kun taas toiselle puolen purjetta muodostuu nopeammin liikkuvasta ilmasta matalapaine. Pussin korkeampi paine sitten painaa purjetta kohti matalapainetta ja on kohti suorassa tuulen suuntaa vastaan. Koska köli estää sivuttaissuuntaisen liikkeen, voi vene liikkua ainoastaan eteenpäin. Tämä edellyttää kuitenkin sitä, että eteenpäin työntävä kokonaisvoima on suurempi kuin tuulen aiheuttama vastus. Tämä asettaakin teoreettisen maksiminopeuden vastatuuleen. Vieläkin tieteellisemmän purjehduksessa tekee se tosiasia, että Einstein oli äärimmäisen intohimoinen purjehtija. Valitettavasti hän taisi myös olla suhteellisen huono siinä. Tiedot paukkutiimi toivottaa hyvää syksyä Lasse Mortensoni ja Junnu Vainio Lauensa. Kaikki paitsi purjehdus on turhaa. Tai tiede. Ja kaikki muu. Niin. Se oli väärin.